Mieluista nähdä teitä näin monia täällä. Ja meillähän ei ole mitään ajallista, ihmeellistä, esitettävänä, tarjottavan. Minä en osaa edes laulaa, puhumattakaan, että mä osaisin puhua. Eikä tuo mun emäntänikään osaa. Ja tuon Alponkin laulamiset, niin se muutaman kerran vähän yritti soitella, kun me lähdimme yhdessä reissuun, mutta sitten se jätti se haitarinsa, se huomasi, että ei tämä käy oikein luista. Että ei te ainakaan mitään tällaista ihmettä ole tulleet kuulemaan eikä katsomaan. Mutta jotakin meillä on. Me tunnemme yhden miehen ja hänen nimensä on Jeesus Kristus, Jumalan poika. Ja me emme suosittele itseämme, vaan me suosittelemme tätä miestä, Jeesusta Kristusta, joka antaa syntejä anteeksi, parantaa sairaita, täyttää pyhällä hengellä ja tulella, tekee ihmisistä onnellisia, vapaita ihmisiä palvelemaan elävää Jumalaa. Tästä miehestä me puhumme ja häntä me suosittelemme sinulle. Ja me tiedämme varmasti, ja minä tiedän, että me teemme oikein, koska me suosittelemme vain Jeesusta Kristusta syntiselle vastaanotettavaksi. Näissä kokouksissa, mitä me pidämme, kun me liikumme viikosta viikkoon ja kaupungista kaupunkiin, tapahtuu niin mielenkiintoisia asioita, ja sitten näiden asioiden lähettyvillä, jotka tavalla tai jo toisella joutuvat kosketuksiin näiden asioiden kanssa. Eilen iltana tulimme Tampereelta kokouksesta. Mulla on vähän äänikin tällainen kuin se on ja karhia, kun se kokous oli pitkä ja hikinen. Ja kai se vähän sitten oli se ilta yö vilponen, kun meni hikisenä ulos. No joo, tulimme sieltä, niin siellä oli kaksi neitosta, jotka halusivat tulla meidän autossa Kangasalle, koska me asumme nyt Kangasalalla tällä kertaa. Ainakin toistaiseksi. No niin. Ja siinä sitten puheltiin kaikista näistä autuuden asioista. Tämä toinen näistä kyytiläisistä siellä peräpenkillä tuli noin 2 kuukautta sitten uskoon. Ja elämässä oli ollut yhtä ja toista vaikeutta. Ja niin hän sai kuulla ja tuli kokoukseen, antoi elämänsä Jeesukselle ja pelastui. Viikko sen jälkeen hän tuli Kangasalalla rukoushuoneelle ja täytty pyhällä hengellä ja tulella siellä alkoi uusin kielen ylistämään Herraa. Ja hänestä tuli kertaheitolla sielujen voittaja. Hän on työssä siellä eräässä tehtaassa ja hän sanoi innostuneena, minä tiedän onko hänen nyt kaikki ihmiset siellä voittanut Herralle, mutta sanoi, että nyt meitä on siellä jo 7 uskovaista, 2 vanhempaa uskovaista, siis ennen tullutta, ja sanoi 5 uutta, jotka ovat vasta nyt tulleet uskoon. Ja sanoi, että ensi keskiviikkona, kun meillä on siellä kokous, sanoi, että meillä tulee iso joukko sieltä tehtaalta kokoukseen. No niin, mutta sitten hän kertoi ja kertoi. Hänellähän maailmassa ollessa oli ystäviä ja tuttuja, niin kuin niitä nyt nuorilla ihmisillä on. Ja eräänä iltana sinne hänen kotiinsa tuli 2 niitä entisiä kavereita, tyttöjä, ja niillä oli viinakset mukana. Että nyt me tulimme ja nyt ryypätään sitten. Tämä sanoi, että ei, minä ryyppää enää, että minä olen tullut uskoon. Jos te haluatte ryypätä, sehän on tietysti teidän asianne, mutta en minä enää, että minun elämä on muuttunut, Jeesus on minut pelastanut. Ne ei ollut vielä tytöt ottaneet yhtään, pullot oli vielä korkkaamata. Ne oli ihmeissä. Ja sitten tämä sanoi, tämä vasta pelastunut, että mulla on täällä yksi ylivainion kasetti, haluatteko kuunnella? No, anna tulla. Ja niin hän pisti kasetin mankkaa ja mankka alkoi pyöriä ja saarna alkoi tulla. Ja yhdessä vaiheessa tämä toinen näistä tytöistä nousi siinä ylös hämmästyneenä, että tällaistakö tämä on. Ja arvaa mitä tapahtui. Jumalan voima lankesi sen päälle ja kupsahti pitkälle sinne lattialle. Ja mitäs nämä tytöt, viinat jäi juomata sinä iltana. Ja sanoivat, nyt ensi keskiviikkona he tulevat kokoukseen katsomaan, mitä siellä oikein tapahtuu. Tämähän on mielenkiintoista. Eikö se ole merkillinen asia?
Jotkut voi syyttää meitä, että me sukkeroimme ihmisiä, hypnoosia tai muuta. Niin tässä nyt ei ainakaan voi tätä asiaa syyttää. Kun ikinä nähnytkään vielä tähän päivään mennessä näitä ihmisiä. Ei ollut edes uskossa eikä mitään. Mutta Jumala toimii niin merkillisellä tavalla, että sitä on joskus aivan vaikea järjellä ymmärtää, miten Jumala toimii niin laajalla alueella, herättää ihmisten mielenkiinnon, koskettaa voimallansa ihmisiä, kutsuu heitä tulemaan. Ja kun ihmiset tulevat kuulemaan Jumalan sanaa, luovuttavat elämänsä Jeesukselle, ne pelastuvat, uudesti syntyvät Jumalan lapsiksi. Ja heistä tulee onnellisia, vapaita ihmisiä. Tämä ihmeellinen Jeesus Kristus tänä iltana on Pyhän Hengen voiman kautta tässä kokouksessa. Älä ajattele nyt, kun sä istut siellä, että kaatuukohan täällä ihmisiä tai ei kaadu. Niitä kaatuu, ajattelet mitä tahansa, mutta älä nyt sitä ajattele. Ei me ole tullut nyt tänne ihmisiä kaatelemaan. Eihän se mitään hyödyttäisi, vaikka ihmiset kaikki makas pitkänään tuolla pitkin lattiaa, niin eihän ne sillä vielä ole pelastuneita. Vaan me olemme täällä sitä varten, että syntinen ihminen tulee Jeesuksen luokse, saa syntinsä anteeksi, uudesti syntyy Jumalan lapseksi ja saa uuden elämän lahjana Jumalalta. Ja että sairas ihminen, uskomalla Jeesukseen Kristukseen, kokemalla Jumalan parantava voima olemuksessaan, tulee terveeksi, onnelliseksi, vapaaksi ihmiseksi. Sitä varten me olemme täällä. Jos Jumalan voima pyyhkii ihmisiä kumoon, niin se on Jumalan asia. Hän saa tehdä mitä hän tahtoo. Saa nostaa vaikka ylös tai alas tai... Se on hänen asiansa. Mutta meidän asiamme on kertoa ihmisille, että Jeesus Kristus rakastaa syntisiä ihmisiä ja pelastaa syntisiä ihmisiä. Se on meidän tehtävämme. Raamattu käskee, että näin on tehtävä. Jeesus sanoi, menkää kaikkeen maailmaan. Saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. Näin on Markuksen 16. Se on Jumalan käsky saarnata Jeesusta Kristusta, rukoilla ihmisten puolesta, laskea kädet sairasten päälle. Ja Jumala itse vaikuttaa Pyhän Hengen kautta pelastumisen, parantumisen, Pyhällä Hengellä täyttymisen, vapautumisen, sillä se jatkuu se Raamatun sana. Ja Herra vahvisti sanansa sitä seuraavien merkkien kautta. Vahvisti sanansa sitä seuraavien merkkien kautta. Jumala vahvistaa sanansa todeksi. Hän antaa tapahtua sellaisia asioita, että ihmiset kokevat Jumalan voiman. Kokevat Pyhän Hengen läsnäolon, näkevät omilla silmillään Jumalan toimivan. Jumala vahvisti sanansa sitä seuraavien merkkien kautta, sanotaan Raamatussa. Me olimme keväällä tuolla messuhallissa, minne nyt jälleen menemme ensi viikon loppuna Helsinkiin. Sinne oli tuonut eräs mies. Vaimonsa sinne kokouksiin. Hänen vaimonsa on tullut uskoon 3 vuotta sitten. Tämä mies ei ollut uskovainen, mutta tämä mies oli hyvin sairas. Ensin hänellä oli niin vaikea sydänsairaus, että hänen sydämensä on 2 kertaa pysäytetty, että saataisiin se oikea rytmi siihen, mutta se ei onnistunut. Sitten hänellä oli niskasairaus ja selkä tältä yläosasta, että hänen oli tavattoman vaikea elää. Hän kävi lääkäreissä ja hän sanoi, että hänellä on tuollainen pinkka näitä sairaspapereita. Ja lopulta nyt viimeksi lääkärit olivat sitten sanoneet, että kyllä asia on niin, että kyllä teidän on tultava sinuksi tämän sairauden kanssa, sillä ei ole enää mitään menetelmää, millä tällaista sairautta voitaisiin parantaa, että loppuikänne teidän on tämä kannettava.
Ja tällä tavalla sitten, että hän alistus nyt tähän ja lopettaa rimpuilemisen siinä. Ja hän kertoo, kuinka vaikeita hänen elämänsä oli. Ainaiset tabletit, ainaiset sydäntabletit, ainainen särky ja ainainen kipu. Nyt kun oli se messuhallin kokous keväällä. Hän oli istunut siellä yleisön joukossa, siellähän tavallisesti on paljon yleisöä. Ja kun tultiin kokouksen loppuvaiheeseen, ja me ylistimme Herraa ja kehoitin laittamaan käden sairaan paikan päälle, niin tämä mies, vaikka ei ollut uskossaan, hän nousi myöskin siellä ylös ja liekö sitten laittanut kätensä siellä sydämensä vai olkapäänsä päälle. Mutta ihme tapahtui. Jumalan pyhän hengen voima lankesi hänen ylleen. Hän kertoi itse, että meni kuin semmoinen lämmin virta läpi hänen olemuksensa. Ja hän hämmästyi. Nyt minä varmasti parannuin. Tuli se vaihe, että ihmisiä kutsuttiin esiin, jotka haluavat antaa elämänsä Jeesukselle. Tämä mies tulee sieltä yleisön joukosta ja antaa elämänsä Herralle. Ja koki toisen ihmeen, uudesti syntyi Jumalan lapseksi ja pelastui. Nyt minä tapasin hänet aivan hiljattain, kun oli siellä etelässä. Ja hän oli jo aikaisemmin minulle kirjoittanutkin tästä ihmeestä. Mutta nyt minä tapasin hänet henkilökohtaisesti. Ja hän oli niin ylionnellinen kuin ikipäivänä ihminen voi olla. Ja hän kertoi, että hän on ollut siellä Vihdissäkin, mihin niitä lumppuja kerätään. Ja minäkin kävin siellä katsomassa niitä lumppuvuoria. Ja hän sanoi, että hän nosteli siellä semmoisia suuria lumppukolleja kokonaisen päivän. Ja sanoi, ei mitään kipuja, ei sydämessä, ei selässä, eikä niskassa. Että täysin terve, eikä mitään lääkkeitä. Sitten hän sanoi, että hän ajattelee, että hän vahvistaa tämän asian oikein vielä lääkäreillä. Ja sanoi, että hän tilasi ajan lääkäristä, mutta hän tilasi sellaiseen lääkäriin, missä hän ei ollut käynyt. Sanoi, että jos hän olisi mennyt tilannut niihin lääkäriin, missä hän on tavallisesti juossut, niin nehän vaan, että sairaskirjoille sairasrahaa. Ajattelin, että hän menee semmoiseen, missä hän ei ole käynyt. Ja sitten sanoi, että jos tohtori tutkisi ja kuvat ja filmaisi, no niin, ne kaikki tehtiin. Ja sitten, kun tohtori katsoo ne kaikki tutkimukset ja katsoo tämä miestä ja sanoo, hän sanoo, että sanoo vielä hänelle hyvin äkäisesti, että mitä te terve mies tänne tuutte? Silläkin oli tietysti luulo, että se tuli hakemaan sairasrahaa. Niin tämä mies hymyili lääkärille ja sanoi, että juuri tuota sanaahan minä teiltä odotinkin. Ja läksi onnellisena pois. Mutta kun hän on vasta kääntynyt, niin hän sitten niin mukavasti näitä asioita jutteli ja kertoi, että kun minä sitä vaimoa aina autolla toin sinne kokoukseen, vaikka minä en ollut uskossakaan, niin varmaan Jumala minulle palkitsi sen ja paransi minut. No, kyllä siinä osittain on perää. Ellei hän olisi tuonut vaimoansa sinne messualliin autolla, niin eipä olisi parantunut, eikä olisi pelastunutkaan. Koska usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen tulee Kristuksen sanan kautta, sanoo Raamattu, eikö totta? Jumala ei ole puolueellinen. Sinä voit kokea tänä iltana tämän saman jumalallisen ihmeen. Että Jumalan voima koskettaa sinua ja sinä tunnet ruumiissasi oikein, kun Jumalan voima menee sinun olemuksesi läpi kuin virta. Ja sinä voit kuule hetkessä parantua. Tai hetkessä alkaa parantuminen sinun olemuksessasi ja sinusta tulee terve ihminen vielä, koska sinulla kerran on vielä olemassa elinpäiviä ja Jumala ei ole ottanut sinut pois, niin miksi sinä yhtä hyvin voisi olla myöskin terve ja tehdä terveenä työtä? Se on Jumalan tahto. Ihmiset monta kertaa tulevat rukousjonoon ja sanotaan, jos se on Jumalan tahto. Niin hän voi minut parantaa. Aikaisemminkin on ollut samanlaisia ajatuksia ihmisillä. Raamattu kertoo eräästä pitaalisesta miehestä, joka tuli Jeesuksen luokse. Ja sanoi näin. Jos sinä tahdot, sinä voit minut parantaa. Hän uskoi, että Jeesus voi. Mutta oli yksi kysymysmerkki sen pitaalisen miehen sydämessä. Jos tahdot.
Hän ei epäillyt Jumalan voimaa, koska hän oli varmasti nähnyt, kun Jeesus paransi ihmisiä. Ja ollut mukana siellä jonkun matkan päässä. Ja kuullut ihmisiltä, jotka olivat kertoneet, että olivat parantuneet. Hän uskoi, että Jumala voi Jeesuksessa parantaa hänet. Mutta se on eri asia, hän ajattelee, jos hän tahtoo. Jos tahdot, sinä voit. Ja tässä on monella ihmisellä tämä suuri ongelma. Kyllä suurin osa suomalaisista uskoo, että tottahan Jumala nyt parantaa voi. Mitäs probleemaa Jumalalla on parantaa, kun teki koko ihmisen? Ja kuule, tämä on melko ihmeellinen kapistus, tämä ihminen. Ajattele täällä pienessä aivokopassa, jos nyt tiedot pitää paikkansa, mitä minä olen lukenut ja radiosta kuullut perhelääkäreiltä ja muilta. Niin täällä on 25 miljardia aivosolua täällä pääkopassa. Se ei ole vielä kaikki, mitä täällä päässä on, mutta 25 miljardia. Ja niitähän kuolee jatkuvasti. Ja minä keskustelin yhden lääkärin kanssa yhtenä päivänä, niin hän sanoi, että niitä on niin paljon siellä, että vaikka niitä kuoleekin jatkuvasti, niin kyllä ne riittää ihmisen elämän iän. Mutta ajattelen nyt, kuule, täällä, jossa on kaikkia muuta tavaraa täällä päässä, niin vielä 25 miljardia aivosoluakin siellä on. Miten ne kai sopii tuonne? Ja ajattelee, että ne vaan järjestyksessä pelaa, miksei ne mene sekaisin kaikki siellä. Niin eikö siellä voisi tulla sekamelska, jossa on 25 miljardia eri solu, aivosolua. Ei mitään sekaisin. Niin hienosti vaan kaikki mennään omaa rataansa siellä vaan noin. Kuule, se on tietokone se, jota ei ole vielä keksitty Amerikassa eikä Nokiallakaan. Jumala loi tämän tietokoneen. Kuule, Jumala voi tämän parantaa. Se on varma asia. Ja monet ihmiset uskovat, että kyllä Jumala voi. Mutta tuo kysymys, mahtaako Jumala tahtoa? Jospa Jumala ei tahdo minua parantaa. Ja joillakin on sitten sellainenkin ajatus vielä, että jospa Jumala kouluttaa ja kasvattaa minua tämän sairauden kautta. Jaa. Eikö Jumala muuten voisi kasvattaa ihmistä? Voisihan Jumala kasvattaa sinua sanansa kautta, pyhän henkensä kautta. Voisihan Jumala sinua ohjata tavalla ja toisella voimansa kautta, eikö totta? Merkillinen asia, että Jumalan pitäisi kasvattaa luotua lasta jatkuvalla sairaudella, kivulla ja kärsimyksellä ja tuskalla. Ja jos sinä kerran uskot, että Jumala haluaa sinua sairaudella kasvattaa, pyhittää ja jalostaa, niin minkä tähden sinä pyrit pois tämän kasvatuksen alta ja pois tästä koulusta ja pois tältä luokalta menemällä terveyskeskukseen, lääkäriin, mehiläiseen ja mihin vaan ikinä pääsee, apteekkiin ja joka paikkaan vaan, mistä pikkusenkin jotakin vaan luulee saavansa. Eikö se ole hassua sitten pyrkiä pois siitä koulusta, jos kerran uskoo, että Jumala tässä kouluttaa minua? Eikö se pitäisi istua vaan koulun penkillä vaan ja kiltisellä, että Jumala lisää sairautta? Lisää koulutusta! Lisää kipuja, Herra! Että minä pyhityn! Ja pillerit kaikki vaan roskikseen vaan ja reseptit rikki. Eikö silloin pitäisi näin menetellä, jos kerran uskoo, että Jumala tällä minua jatkuvasti kasvattaa? Mitä varten sitten pyrkiä pois siitä? Näyttää siltä, että ihmiset sittenkään usko, että sitä kerran näin aina vaan kasvatetaan. Voi sairaus jossakin vaiheessa olla sellainen tapaus, että Jumalan täytyy sallia sen tulla ja pysäyttää ihminen, voidakseen ohjata hänet määrättyyn uomaan, mihin Jumala hänet tahtoo. Mutta Raamatun iän kaikkinen totuus on se, että Jumala tahtoo parantaa luotunsa lapsen voimansa kautta, että ihminen on vapaa, onnellinen, työkykyinen, elämänhaluinen ihminen. Eikä aina ole edes syntikään syynä, että ihminen sairastaa. Kerran siellä tuli Jeesuksen luokse
siihen läheisyyteen eräs mies, joka oli ollut syntymästä asti sokia. Opetuslapset kysyivät merkillisen kysymyksen Jeesukselta. Kuka teki syntiä, että tämän piti sokiana syntyä? Tämäkö vai hänen vanhempansa? Opetuslapsilla oli vielä se käsitys, että on välttämättä pitänyt tehdä syntiä, että ihminen sairastuu. Se ei muuten pidä paikkaansa. Jeesus sanoi näin, ei tämä tehnyt syntiä, eikä hänen vanhempansa tehneet syntiä, että hänen piti sokeana syntyä. Mutta Jumalan tekojen piti tuleman hänessä ilmi. Ja Jumalan poika Jeesus kosketti tuota sokeaa. Saa näkösi! Ja Jumalan voima vaikutti niin, että tuon sokian silmiin palautui näkö. Ettei ja syntikään ole aina perussyy siihen, että ihminen sairastuu. Tietysti monet sairastuu syntielämänkin tähden. Jos esimerkiksi vaan kovin usein käy pitkän krivan kaupassa ostamassa koskenkorvaa, kippurähäntää, niin kyllä varmasti sairastuu eräänä päivänä. Ei ole epäilystä siitä asiasta, etteikö sairastu. Ja eräänä päivänä kuolee tähän myrkkyyn. Maksa menee pilalle, hermosto menee pilalle ja koko elämä menee eräänä päivänä pilalle. Ja ihminen on vaan yksi raunio kasa, joka jonakin päivänä vaan sammuu pois tästä elämästä. Ja se aiheuttaa monta muuta sairautta. Jos ihminen jatkuvasti valvoo nuoruudesta, lapsuudesta asti, 12-13-vuotiaasta, valvoo vaan joka ilta 12 asti yöllä ja 2 asti yöllä, ja aamulla ylös ja kouluun, ja taas valvoo, ja rasittaa hermostoansa kaiken maailman asioilla, ja siihen vielä tupakkaa ja olutta, ja joskus jollekin isommille viinaakin, kyllä 100-prosenttisella varmuudella sairastuu. Varmasti. Ja monella muulla ihminen voi aiheuttaa itsellensä sairautta. Mutta ei joka tapauksessa, kun ihminen sairastuu, ei aina ole kysymyksestä, että ihminen on tehnyt syntiä. Että siinä pitää olla varovainen, että ei mene syyttelemään ihmisiä liikaa, että sinä et paranna sen tähden, että sinä synnissä elät. On sellainenkin kirjoitus Jaakobin kirjeessä 5. luvussa. Tunnustakaa toinen toisillenne syntinne, että parantuisitte. Vanhurskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Ja sitten siellä sanotaan, että jos hän on syntejä tehnyt, niin ne annetaan hänelle anteeksi. Ja sitten rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Että tänä iltana, jos sinä olet sairas, sinun syntisikään ei ole esteenä, ettetkö sinä voisi parantua. Sinä voit saada syntisi anteeksi. Jeesus Kristus, Jumalan poika, voi antaa ja tahto antaa sinun syntisi anteeksi. Ja silloin ei ole mitään estettä olemassa, etteikö Jumalan pojan voima virtaisi sinun olemukseesi myöskin ja täyttää sinun sisäistä maailmaasi. Ja sinä voit kokea koko olemuksesi parantumisen siinä voimassa. Jumalalle kiitos. Synnit anteeksi. Synnit anteeksi. Voi mitä siihen sisältyykään, että ihminen saa syntinsä anteeksi. Oi mikä elämän rikkaus sitä seuraa, kun ihminen kokee syntien anteeksi saamisen. Uuden elämän Kristuksessa Jeesuksessa. Oi siunattu totuus, minkä ihminen saa lahjana Jumalalta, kun hän ottaa vastaan Jeesuksen Kristuksen. Ja tänään tämä ihme tapahtuu sinulle tässä kokouksessa. Eilen siellä Tampereella siellä oli iso joukko miehiä ja naisia, vanhempia ja nuorempia, jotka tulivat esille
ja vain suuri kysymys. Herra, pelasta minut, anna minun syntini anteeksi. Ja voi miten suloista on syntiselle julistaa anteeksi antamusta Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä. Ja nähdä, että se on totta, että se tapahtuu. Senhän näkeekin vielä, että ihminen kokee pelastuksen. Se ei jää vaan haaveen ja unelman varaan, vaan sen sivullinenkin näkee, että nyt tuo ihminen pelastui. Joku voi sanoa, että missä se voi nähdä. Kyllä varmasti voi nähdä. Tule kokeilemaan tänä iltana, mä sanon sen sulle. Niin. Kun ihminen kokee uudesti syntymisen, syntien anteeksi saamisen, silloin hänen sisäistä maailmastaan poistuu masennus, pelko, viha, katkeruus, epäusko, mitä sinne onkaan vuosien aikana kertynyt. Ja sisälle tulee lepo, rauha, anteeksi antamuksen varmuus, suloinen sopusointu ja lepo. Sisäinen ilo pyhässä hengessä täyttää ihmisen sisäisen maailman. Ja hänen sisäinen maailmansa täyttyy sellaisella ilolla, että hän alkaa kiittämään Jeesusta pelastuksesta. Tämä nähdään, tämä kuullaan, sivullinenkin, kun tämä tapahtuu ihmisessä. Ja tämä on sinua varten tämä. Tämä on Raamatun totuus, se on ollut, on ja siksi jää, että näin tapahtuu, kun ihminen uudesti syntyy ylhäältä Jumalan lapseksi. Ja pyhän hengen voima alkaa todistamaan sinun henkesi kanssa, että sinä olet Jumalan lapsi. Sinä saat todistuksen siitä, että sinä olet Jumalan lapsi. Jumalan henki todistaa sinun henkesi kanssa. Etkö sinä haluaisi tänä iltana omistaa tämän elämän? Ja ajattele, kuinka turvallista on olla pelastettu jo tässä ajassa, kuolemassa. Ja miten turvallista on olla ja mennä ikuisuuteen tietoisena, että minä olen Jumalan lapsi. Että Jumala on minun isäni. Että Jeesus Kristus on minun vapahtajani ja pelastajani. Tietoisena, että elämän kirjasta löytyy minun nimeni ajan rajan toisella puolella. Tietää tämä, miten turvallista se on. Ja vielä kun tämä aika, josta lehdistö pauhaa, niin tolkuttomasti ja radiot ja TV:t pauhaa viikko viikon jälkeen kylmästä tilasta ja viilenneistä tilasta ja viilenneistä väleistä ja kaikesta tästä. Arvaatte. Jopa semmoisenkin uutisen kuulin yhtenä päivänä tiedotusvälineissä, että seuraava sota kun tulee, niin todennäköisesti Amerikasta tuhotaan noin 150 miljoonaa ihmistä. Atomipommilla noin vaan. Minä järkytyin, kun minä kuuntelin noita juttuja sieltä, niin mitä se mahtaa ollakaan sitten Euroopassa tässä pienessä maassa. No niin, Raamattu sanoo kyllä näin, että he pelkäävät ja vapisevat odottaessaan sitä, mikä maapiiriä kohtaa. Mutta sitten Jeesus kääntyy omiensa puoleen ja sanoo näin. Kun te näette kaiken tämän tapahtuvan, nostakaa päänne, rohkaiskaa mielenne, teidän vapautuksenne hetki on lähellä. Siis kun maailma pelkää, vapisee, ja kun pannaan 2 vuotta eteenpäin, jos sota ei ole siihen mennessä syttynyt, niin silloin maailma vasta pelon vallassa on. Ja se aina vaan menee enempi ja enempi pelon ja kauhun valtaan tämän järkyttävän asevarustelun alla, missä ihmispoloiset joutuvat elämään. Ja eräänä päivänä yksi ja toinen menettää hermonsa ja menettää nyt jo eräissä paikoissa. Kun tämä alkaa mennä tämmöiseen syöksykierteeseen tämä maa,
tulee työttömyys. Eurooppaan tulee lähivuosien aikana 23-30 miljoonaa työtöntä. Se on aivan näiden lähivuosien varma tosiasiat, näin tulee käymään. Nälkä, kapina, katkeruus, viha ja kaikki sorto siihen, sodan pelko, tuomion uhka, kaikki tämä. Kun se kasaantuu näiden ihmislasten päälle ja käy niin kuin Raamattu sanoo siellä, että meri ja aallot pauhaavat eivätkä voi tyyntyä. Niin me käsitämme, miten raskaaksi ihmisten elämä saattaa tulla, kun se muutenkin on jo yksityiselämässä monilla raskasta ja vaikeata. Niin ajattelen nyt ystäväni oikein tavallisella torpparijärjellä, miten turvallista on olla pelastettu, olla Jumalan lapsi. Vaikka tänä päivänä tulisi idästä taikka lännestä atomi ja pyyhkäsi tämän osan maata pois, niin yksi silmän räpäys vaan sen tulisissa liekeissä ja sitten kotiin Herran luokse. Oi, ei ole ihme, jos Jeesus sanoi opetuslapsilleensa, kun te näette kaiken tämän, nostakaa päänne, rahkaiskaa mielenne, teidän vapautuksenne hetki on lähellä. Jeesus ei sano, surkaa tämän maailman kanssa, itkekää tämän katoavan maailman kanssa, voivottakaa ja valittakaa, vaan se on nostakaa päänne. Nostakaa päänne ja rohkaiskaa mielenne, teidän vapautuksenne hetki on lähellä. Oi minkä turvallisuuden tunteen! Todellinen pelastus Kristuksessa Jeesuksessa tuo pienen ihmislapsen elämään. Sitä ei voi sillä tavalla kertoa. Ihmisen täytyy se kokea. Elämä täytyy tulla sydämeen. Jumalan voima täytyy tulla asumaan ihmiseen. Kristuksen mielen laatu täytyy tulla asumaan ihmiseen. Hänen täytyy saada maistaa tulevan maailman ja voimia, että hän voi olla turvallisella mielellä. Tämä liha ja veri ilman Jumalan voimaa ei voi olla turvallisella mielellä, se on mahdottomuus. Mutta kun saa maistaa tulevan maailman ajan voimaa, saa kokea Jumalan hyvyyttä, Jumalan armoa, suorastaan juoda hänen henkiänsä, koska Raamattu sanoo, että hän ei anna henkiänsä mitalla. Niin Jumalan hengen läsnäolo antaa sen sisäisen turvallisuuden tunteen. Ja Raamattu sanoo, että täydellinen rakkaus karkoittaa kaiken pelon, sillä pelossa on rangaistusta. Ja joka pelkää, ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa. Ja Raamattu sanoo, että Jumalan rakkaus vuorotetaan meidän sydämiimme pyhän hengen voiman kautta. Siinä on pelastuksen lähtökohta. Kokea tämä, että minun syntini annetaan anteeksi. Pyhä henki tulee ja täyttää minun sisimpäni. Ja Jumalan rakkaus vuorotetaan minun sisimpääni. Minä rakastan Jumalaa, rakastan ihmisiä, lähimmäisiäni ja haluan heidän parastaan. Tämä on pelastus. Siihen ei pysty ihminen, ei kirkkokunnat eikä uskon suunnat, ei ihmisteot riitä, höpötti mitä tahansa. Siihen tarvitaan Jeesuksen Kristuksen pelastava voima. Anteeksi antamus ja uuden elämän voima Jumalalta, että tapahtuu tämä uusi muutos ihmisen sisimmässä, että hän kokee, mitä pelastus on. Aika on nyt rientänyt ja me olemme tulleet siihen hetkeen, jolloin on ratkaistava joko tahi ei. Annanko elämäni Jeesukselle vai enkö? Ajattelepas nyt, kaikkein suurin asia, mikä ihmisellä on tässä ajassa ratkaistavana. Ihminenhän joutuu ratkaisemaan lukemattoman määrän asioita elämänsä aikana täällä, pienempiä ja suurempia asioita. Mutta, ja niihin voi toisetkin ihmiset tavalla tai toisella vaikuttaa niihin ratkaisuihin.
Mutta kaikkein suurin ja tärkein ratkaisu ihmiselämässä, niin ei edes Jumala voi ratkaista sitä ihmisen puolesta, puhumattakaan toiset ihmiset. Ja se on sielun pelastus. Jeesuksen vastaanottaminen. Sitä ei voi ratkaista sinun puolesta sinun isäsi, äitisi, sukusi. Ei läheiset eikä kaukaiset. Ei sinun pappisi, ei sinun saarnaajasi. Sitä ei kukaan ihminen voi sinun puolestasi ratkaista. Ei taivaan enkelit, ei edes taivaan Jumala, ei Pyhä Henki, ei Jeesus Kristus, vaan Jumala on jättänyt sen ratkaisun sinun varaasi. Valitsetko Jeesuksen vai hylkäät hänet? Jumala on niin valtavan suurpiirteinen ja ihmeellinen, että hän ei pakota yhtään ainoata maan ihmistä pakolla seuraamaan itseänsä, vaan ihminen saa vapaaehtoisesti valita, joko hyljätä Jeesuksen tai ottaa hänet vastaan. Se on sinun ratkaistavanasi. Haluatko antaa elämäsi Jeesukselle? Haluatko tulla Jumalan lapseksi? Haluatko tulla taivasten valtakuntaan? Sinun on se ratkaistava. Ja kun sinä ratkaiset, jos sinä ratkaiset myöntävästi, niin Jeesus Kristus pelastaa sinut. Hän odottaa aivan sinua lähellä. Ja heti kun sinä ratkaiset, Herra, anna minun syntini anteeksi. Minä haluan nyt pelastua. Tässä minä olen. Kuule, hän pyyhkii sinun syntisi pois ja pelastaa sinut. Ja sen jälkeen hän kävelee sinun rinnallasi halki tämän kolkon ja pimeän erämaan. Hän on sinun voimasi, sinun tukesi, sinun kilpesi. Sinun väkevyytesi, hän on kaikki, mitä elämää ja jumalaisuuteen tarvitaan, kun hän saa vain tulla sinun elämääsi. Mutta sinä avaat oven taikka suljet, muista tämä asia. Ja minä toivon, että sinä tänä iltana avaat, sanot Jeesus, tässä olen. Tässä olen. Ja mitä vahinkoa sinulle tulee, jos sinä saisit syntisi anteeksi? Mitä vahinkoa siinä olisi, jos sinusta tulee onnellinen ihminen? Jos sinun perhekuntaasi tulee onnellinen? Tosiasia. Eihän siitä tule mitään vahinkoa. Mitä vahinkoa siinä on, jos sinä tämän elämän jälkeen tulisi taivasten valtakuntaan, missä on kirkkautta, puhtautta, elämää? Eihän siinä tule mitään vahinkoa. Miksi sinä et voisi tulla Jeesuksen omaksi? Koska siitä on vain hyötyä sinulle ja hyötyä sinun lähimmäisillesi, että sinä koet pelastuksen ja anteeksi antamuksen. Ja siinä yhteydessä lukemattomat kokeneet Jumalan parantavan voiman ja parantuneet. Siitä on niin paljon lääketieteellisiä todistuksia tässä maassa, että ei mikään mahti ei voi tehdä sitä tyhjäksi, etteikö näin ole tapahtunut. Ja tulee tapahtumaan yhä enempi vain tulevina päivinä. Nyt me nousemme ylös ja ylistämme yhdessä Herraa. Ja nyt me ylistämme Jeesusta. Ja me teemme aivan niin kuin me tapaamme tehdä. Ja mä sanon jo etukäteen, mitä yksi ja toinen kokee siellä yleisöjoukossa. Hetken kuluttua, kun minä rukoilen ja yhdessä ylistämme Herraa, niin yksi ja toinen kokee, miten Pyhän Hengen suloinen voima koskettaa sinun sairasta ruumistasi. Sillä koet, kuin lämmin virta vain koskettaisi sinua. Ja sinä voit hetkessä parantua, tai parantuminen alkaa siitä. Ja nyt me kiitämme Herraa. Laitapas kätesi sinne, missä sinulla on sairautta. Jumala pärjää ilman minun käsiäni ja meidän käsiä. Sillä Jumalan voima on nyt jo sinun ylläsi. Minä en rukoile Jumala, että lähetä taivaasta Pyhä Henkesi. Silloin minä olisin täysin epäraamatullinen, koska Raamattu sanoi, että hänen henkensä lepää kaiken lihan yllä. Viimeisinä päivinä. Kaiken lihan yllä. Niin totta, kun siinä on vierustoveri sinun vierelläsi ja tuo katto on sinun päälläsi. Ja ilma, jota sinä hengität, niin yhtä totta on, että Jumalan Pyhä Henki lepää tänä iltana sinun ylläsi. Ja yksi, kaksi, tuo siunattu voima vain koskettaa sinua. Ja sinä saatat parantua, uudesti syntyä, vapautua ja muuttua uudeksi ihmiseksi. Laita kätesi sinne, missä sinulla on sairaut, jos haluat.
ja kohota toinen kätesi ylös. Tämä minä tahdon, että me teemme siksi, että me tunnustamme yhden persoonan arvovallan. Se on Jeesuksen lähettämä Pyhä Henki tässä huoneessa, tänä iltana. Että kunnia ei anneta ihmiselle, ei yhdellekään meille, vaan että kunnia kuuluu yksin hänelle, joka työn tekee. Ja se on Jeesuksen lähettämä Pyhä Henki tänä iltana tässä ja nyt. Ja nyt me ylistämme Herraa. Aivan vapaasti anna ylistyksesi Herralle nyt. Jeesus, me seisomme tässä sinun kasvojesi edessä, rakas taivaallinen Isä. Ja Herra, minä pyydän sinua nyt, että sinä annat Pyhän Henkesi, joka on läsnä, vaikuttaa niin, että nämä sinun rakkaasi, jotka ovat sairaita, kokevat Jumalan parantavan voiman. Isä, kyllä minä uskon, että sinä kuulisit, vaikka minä näin huutaisikaan. Mutta Isä rakas, minun sydämeni kiittää sinua siitä, että sinä Jeesuksen nimen tähden parannat tänä iltana ihmislapsia, jotka uskovat sinun poikaasi Jeesukseen Kristukseen. Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, mitä olet tehnyt ja siitä, mitä vastedes teet. Herra, kiitos, että annat tänä iltana syntejä anteeksi. Kiitos, että annat syntejä anteeksi. Jokaiselle, joka tulee sinun luoksesi, sinä annat hänen syntinsä anteeksi. Rakas taivaallinen Isä, anna Pyhän Hengen vaikuttaa näissä ihmisissä usko Jumalan poikaan. Anna Pyhän Henkesi vaikuttaa niin, että nämä ihmiset uskovat, että Jeesus tahtoo tänä iltana heidät parantaa ja pelastaa. Kiitos Isä, että sinä olet kuullut minua, poikasi Jeesuksen Kristuksen nimen tähden. Amen.